mikäpä sitten. Näihin saa vielä yhteensä ehkä 3 desiä vettä. Täytetään täällä muutenkin vesipullot ja melkein kaikki on pehissy kuivaksi yöaikana ja vetää vähän se marjapiirakkaa mieleksi aihetta. Ja sitten appelsiinimehua. Olikin vähän tuju olosta, niin tämäkin tiivistettä. Mikäpä siinä. Niin joo, tosiaan mä oon roodannut nämä marjapiirakat Torniolta. Mitä siitä nyt tulee? Ei joku 340 kilsaa suurin ehkä. Mutta on sen arvoisia. Kello 4.54 ja valmiita lähtee. Sitten mennään. Sinne niin. Hei Otso, tuppana mukaan. Siitä niin, anna tulla. Niin, mennään. Matkalla ollaan. Monta sataa metriä menty jo. Ja täältä ainakin se loska tien pinnasta solannut pois. Loska kautta lumi. Tai sitten se on käyty harjaamassa tai nauraamassa, en tiedä. Ei tiedä paljonko sitä tuli yöllä sitten kaiken kaikkiaan. Tästä olisi joku reilu 50 Suomeen ja siitä vissiin sitten vajaa 100 muokta takkaa ja vähän lisää sitä kilpaa. Sumua ainakin on. Saa nähdä tuleeko kylmä. Ruskan toivottavasti viimeinen ajopäivä. 15 kilsaa sitä takana, eli noin 10% tämä päivä huikeassa urakasta. Alkaa pikkuhiljaa nähdäkin täällä jo jotta. Kello on tosiaan 5 ja 38 ruottiaikaa. 30 Suomen aikaa. Mulla on aika paljon reikkoja vaan. Niistä tiedän ikinä tunnistanut kunnolla kun niitä. Mutta kuitenkin on äänekkäitä kavereita. Se on kova se asia. Ja muutamat hengailut tässä tielläkin niin ihan silleen, kun oli metrin tai 2 päässä, niin sitten vasta lähti siitä ja piti hirveätä meteliä ja protestia, että eikö nää ois voinut päästää. Ihan ansaitusti kyllä ei sen puolella. Melkein säikähin. Mä laitan ääntelyyn. Joo. Täällä on pikkusen kosti ja ei täällä vettä saja. Pop. Mutta niin on niin sumuinen tämä ilma. Toki ei oo enää niin paha kuin mitä oli vielä varttitunti sittenkään. Vähän alkaa niinku hihatkin jo kastumaan tuossa, vaikka ei täällä. Katsotaan siinä on vanha tien mutka. Ei oo vanrutissa. No ei. Siitä tulee. On aika paljon vanhan tien mutkia, mutta ne moni jo umpeen kasvaneita. Tuokin ei saa pulettu ollenkaan näkyvä muoto. Ja se on mennyt tuosta. Se on rumpu. Ja tuota penkkaa pitkissä takaisin aina. Täällä on vähän muitakin muotoja tuolla. Korkeutta on nyt ehkä Karmenin mukaan 416. Tosiaan sinne Karjasuantoon vajaan 40. Sanohan onkohan mä siellä liian aikaisin, että ei oo vielä rajakafe kautta rajabaari auki. Ei siinä mielessä 50 myöhemmin pitäisi olla mahdollisesti toinen kahvi. Ja tästähän nyt on juotavaa on se, mikä saattaa loppua kesken. Totta kai sitä eilenkin aika hyvin. Aika vähälle nesteellä. Ei sitä meillä lähellekään niin paljon kuin vilipusompi ja märempi. Oli vastaan tuli. Hienoa. Sitten pois. On kiva, kun jossakin vaiheessa näitä teitä ajellessa täällä alkaa tullut se semmonen fiilis, että vastaan tuli ja ohittaa aika sivuja. Jotakin vaihtelua. Ihan hieno silta vanhalla tiellä tässä. On tiettyjä. Tekevät vissiin uutta siltaa tonne, niin se on 3 tietä saman polun yli. Polun ulos. Ja jatkaa matkaa. Eikä Kilpisjärvi tälle oottelemalla tuupasta. Idivuoman kylässä. 32 kilsaa takana tälle päivälle. Täällä on tosiaan paljon. Kanhan paikka taas asua.
Siinä on nyt kyllä sen verran hieno vanha tie, että pitää hiasta ja sitten kuvaa tuosta sillasta. Tai ainakin videolle. Kattokaa. Saa paremmin täältä. Muuten ajasin tuossa totta kai, mutta niin hienon näköinen, että pakko ottaa tästä videolle. Komia, minä ei jäänyt tuolla. Tätä mie kans kattelen, että tuolla menee järven välissä tämmönen todella kapea kannas, joka vaan kapeenee tuonne noin. Ja siellä menee mahdollisesti joku polku. Tässä käy joku kerta tsekkaamassa. No tällä kertaa me mennään. No ei nyt tuonne ainakaan. Mennään tuonne, kun se on ylämäki. Kello tulee justiinsa 7 Ruotsin aikaa, eli 8 Suomen aikaa. Niin kuin näkyy. Ja mulla tuli tuossa mieleen, että me ollaan täällä aarteita mukana. Tämä kaurapatukka on kulkenut mukana Oulusta asti. Eli pyörällä sitä on kuskattu niinku ainakin 2015 kilsaa, ellei vielä vähän enemmänkin. Nyt kun saavutaan Kaaresuantoon tässä ja tuntuu, että jotakin pitäisi syödä, niin tämä voisi olla aika hyvä valinta. Mä hyviä. Noms. On muuten hyvää kaurapatukkaa. Ihanaa tää elämä. Kävin pikkumutkan tuossa Maunun tiellä. Sveriges nordikaste allmänna väg. Ruotsin pohjoisin yleinen tie. Ja sitäkin muutaman metri käydä ajamassa. Niin voi sanoa senkin tein. No ehkä joku kerta käy vaikka kokonaankin ajamassa sen kautta. Ollaan melkein Kaaresuannossa ja tällaisen pikkusen ripsiä vettä. Ei sillä ainakaan vielä, että haittaisi. Täällä on paikallinen kauppa. Eurofood. Kauppa, taisi olla ihan kuin ravintola. Ja tämä sitten kauppa on Bymacken. Ihan alta näistä. Meillä on kaikki, meille kaikkea melkein. No ainakaan niillä ei ole avoinna olevaa ovea. No mitä on vielä toinenkin kauppa? Täällähän on kilpailu. Ja sitten tässä kohta kun päästään Suomen puolelle, niin siinä on vielä sitä rajakape. Neste. Niitä rajamarketti vaan mikä onkaan. Tää on melkoinen megalopoli. Mutta onkohan se niin kuulkaas, että ensimmäistä kertaa tässä ruskassa matkaa on jäljellä 2-numeroinen luku kilometriin. Loppuukohan se kesken? Tuskin. Koulu ja sitten oli Bad House eli uimahalli. Ja puun takana piilossa on kyltti, joka kertoo, että Suomeen pitäisi kääntyä tänne vasemmalle. Ei, en tiedä, olisiko pitänyt mennä pajaamaan. En sielläkään koskaan vähänkään pyörälläkään. Finland. Mennäänkö tästä sinne? Vittangi 105. Siellä käytiin kaupassa ja mistä oli vähän vaikea lähteä. Eurosuonto. Täällä varoitetaan Suomesta. 100 metriä enää matkaa Suomeen. Hieno tuo kirkko. Tällaista on Suomessa. Oletteko koskaan käynyt? Olisiko ajaa suomalaista pyörätietä kokeilla? Tässä on tarpeeksi pitkä jatke. Näyttää pyörätie siltä, että niin sattuu perseeseen enemmän kuin liikaa. Joo, ei edelleen. 109 Kilpisjärvelle. Mutta maalihan on reilusti sitä ennen. Ja
9 kilsaa ei oo maalia. Taitaa olla ollut 100. Täällä olisi rejakafeet ja Lapland shopit. 3 astetta lämmintä. Kyllä täällä vähän lämpimämmällä tuntuukin. Ja ravintola vielä auki. Auki ja vasta reilun puolen tunnin päästä. Ja sitä oottelemaan. On helvetti tätä pyörätietä oikeesti. Mä en katso, että mä menen tuohon pyörätielle Ylämäen ajaksi ainakaan. Se on niin hirveän näköinen, että perseeseen sattuu jo sen kattomaan. Kilipparille on saatu. Aika tämmönen, sanoisinko suora, tasainen tää tie. Vaikka tuolla onkin vähän sumuusaa, niin kattokaa kun aurinko paistaa takaa. Tiettäkös, se taitaa tulla taas uusi oma henkilökohtainen ennätys täyteen. Noin. Pitää tarkistaa vielä tarkka kohta ja paikka ja matka ja aika. No nyt on 2000 kilsaa täynnä, jos minä oikein laskin, niin 6 päivää, 12 tuntia ja 54 minuuttia, 54 tai 55 minuuttia. Ja se ei ihan hirveästi parantunut sitä viime vuotta ruskosta, mutta ei pitäisi mitään ennätyksiä oltu jahtaamassakaan. Ja tämähän on siis kokonaisaika siitä, kun on lähdetty liikkeelle. Niin kello ei pysähdy, eikä kaikki tauot, kaikki nukkumiset, kaikki laivamatkat, missä pyörä ei liiku. Ja nekin on mukana siinä ajassa. Niin kuin siinä tonnissakin ja myös siinä ensimmäisen päivän lainausmerkeissä. Hyvä näyttää näillä lainausmerkeillä. Niin ensimmäisen päivän uudessa nukkumatta ajamisen ennätyksessä 719 kilsaa ja 36 tuntia. Niin on kaikki tauotkin mukana. Siinä taas keskinopeus ollaan jotakin 24 luokkaa. No joo. Tästä olisi nyt tästä 85 maalia. Ellei sitten löydy jotakin mielenkiintoista matkan varrelta. Katsotaan. Siellä on kunnolla usvaa. Lähdetään itekin sähtyy tällä 400 metrin korkeutta matkalla kohti Muoksetakkaa, Suomen maanteiden korkeinta kohtaa. Näytti 565 metriä, nyt ihan väärin, en muista. Ihan hienot näkymät, ainakin ilman tuota kuorma-autoa. Katsokaa, aurinko paistaa ja havaittaisi varjo. Polkupyöräilijän varjo. Komia ylämäki täällä eessä. Vielä komiampi on tuo aurinko. Tota 4 kilsaa tälle päivälle ja 10.37 Suomen aikaa kellon. Tuossa olisi viime mainos Rapinpirristä 2 kilsan päässä. Se piti ihan paikkansa. Mä katsoin, että se on 106 kilsan kohdalla. Aika lähelle. Ja. No sieltä saisi jotakin purtavaa ja vaikka vähän lisää juotavaakin. Vaikka päiliäskä sitä näilläkin, mutta tää kylttipaikkansa. Hyvä tuoksuntalo ainakin. Auki avoinna. Hyvä. Tämmönen paikka. Takkakin on lämmin. Aha, ja munkkia ja mustikkapiakkaa. Olisiko se hyvä? Yes. Komien näköisiä nyppylöitä täällä. Tuollakin on näköjään pari mastoa tuolla päällä. Se on käynyt ihan keskelle. Huippu siltä pilivessä. Kohta alkaa olla 120 tälle päivälle. Mennään että maaliin olisi matkaa. On se sitten 27, 28. Oi, nyt on hienot maisemat. 123 kilsaa takana suunnilleen ja ollaan noin 450 metrissä.
Tosta näyttäisi olla tällainen kivan näköinen tie. No niin. Tästä löytyisi vissiin kunnon mäki. No niin, päästiin Puomi aliin ja näyttää tosiaan melkoiselta määltä, kun olisikohan tonne niin tuulivoimalalle asti. Saa nähdä, onko siellä liikaa lunta vai päässyt tänne oikeesti menemään. Mukava jyrkkä. Ja silleen haettais vaikka 1 tai 2 pienempääkin vaihetta. Ihan näkkiä maisema tuolta ainakin. Maisemiahan tänne tultiin kahtelemaan. Kätellään nyt. Ensimmäinen kilsa tultu nousua. Meillä on tullut ajamalla, kun on pitänyt vähän taukoja. Melko tiukkaa tekee tämän lumen kanssa. Kovilla paineilla pitää samalla laskea paineita. Ja ylempänä tuskin on vähemmän lunta ainakaan, mutta jos mä nyt oikein katon, niin tuon mutkan jälkeen taas pikkusen loiventaa. Katsotaan, nyt on mennyt 14 minuuttia vajaisen kilometriin. Eikö se ihan hyvä vauhti? Osoittaa 61 metriä ja ollaan melkein loppusuoralla. Jos Karmeni pitää paikkansa korkeuden suhteen, niin ennen kuin reilu 70 nousumetriä. Tää ihan juhullaa, kun nousuprosentit on alle 15. Ja melkein niin jo lepoa. 21 oli tähän mennessä parhaas. Vähän on pilvessä täällä, mutta voi täällä ainakin kuvitella olevansa korkealla. Enkä halunnut ajaa tämän tiehen. Tämä on todennäköisesti vanha tie, näyttää hyvinkin kovasti semmoiselta. Sekä kartan että siis myös tämän tien rakenteen perusteella. Onpahan hyvässä kunnossa kanssa.